No joo, mikäs täällä on meininki? No täällä tämmösiä pakolämpöantureille pitää sovitteita vähän laittaa, kun tää on niin pitkä, että tää menis mun pakosarjasta läpi, jos mä tän laittaisin suoraan siihen kiinni. Täytyy laittaa semmonen välipalikka siihen väliin. Niin muuhuvi. Tälleen näin. Tää hitsataan sitten pakosarjaan. Tää kierteet ei oikein täsmää nyt. Ei toimi, ellei vähän jyrsi pois. Miten onko siinä sitten? Toinen on G1/8 ja toinen NPT1/8. Siinä on vähän pieni yhteensopivuusongelma. No joo. Tai jotain. Se periaatteessa, kun se on niin loiva, niin se pitäisi kuitenkin, kun sehän tää ei mennyt alkuun niin edes puolta kierrosta. Se on niinku, ja se oli siinä. Aha, just. Nyt kun kävi tän tapilla läpi, 1/8 tapilla, niin tää menee niinku 3 ehkä. Joo, no siitä se saa väännettyä sitten syvemmälle kyllä. No joo, mutta tällaiset tuli Pony Expressissä seuraavan päivän toimituksella, eli 3 päivän päähän. No, kyllä se ymmärtää, että Kuopiosta on pitkä matka Lahteen. Sokea mumman rollaattorilla käynyt hakemassa taas postilla. Ajanut nurmikot siinä välillä ja vaikka mitään tehnyt lumitöitä. Hei, tää oikeesti vuotaa. Hitto, mä joudun yömään tän normaalia nopeammin. Milloin hait? Mitähän siitä on? Puoli tuntia? Vajaa. No ei kauaa kestänyt kyllä herra. Eko. Sitten mulla on täällä kauniita pultteja kaiken näköisiä. Vähän erilaisia pultteja. Sitten täällä on tämmösiä Nordlockeja. Pakosarjaa päähän. Joo. Otetaan kuvaa lähempänä. Jos kukaan ei ole nähnyt, nää on ihan hemmetin hyviä tuotteita. Nää on kauhean pieniä, että näistä saa oikein semmoista hyvää kuvaa. Aina pareina. Joo. Ootas, mä otan tosta vähän zoomattua. No niin. Joo, kyllä. Tällainen prikka. Kiristyy siihen väliin ja aukeaa ehkä sitten voimaa vasta. Tämmöstä on sen verran vittumaisessa paikassa, että vitti laittaa kerran kiinni. Ei varsinkin sitten, jos on konehuoneessa auto, niin ei sitä ainakaan avata. Joo, ei. Toista päin. Ei se mitään väliä. Ei kai se mitään väliä. Koska voi olla tuolla kuitenkin. Annas toista päin. EGT EMP. Noin. Toi tonne ja pakopaine tähän. Joo. Mahdollisimman lähellä tuot pakosarjassa pakopaine. Nähdään sitten kuinka paljon pakoventtiiliä vituttaa. Joo. No sehän on. Kuinka paljon venttiilijousta pakottaa. Oi herra! Koskahan tää mörkö kääntää tästä vähän niinku. Ainakin 2,5 kiloa painava mörkö. No joo, nähän osoittaa sieltä ihan kivasti. Ihan kivasti sörttää. Laitetaan tohon peilikulana tähän toiselle puolelle. Joo. EMP. Exhaust Manifold Pressure. No siihen kun jysäytetään sen, niin on what? Sellainen. Kuivua siihen nyt sitten laittaa metallinipparit päin tai jotain. Nyt te vaan tervetuloa uudet haavat. No, otetaan niistä vähän pois. Vaarallisen terä. Niin. Kukaan ei ole aikaisemmin ennen nähnyt pakosarjaa, mikä on räpätty. No ei. Niin sitä ryppyä oikein voi välttää tässä varmaan nyt. Ei jää näkyviin. Kyllähän se jeesaa jo. No on se varmaan parempi kuin ei mitään. Mutta... No. Saa vielä noin kannen mutterit tosta
Niin, no nää on se mahtuu kaikki, paikalleen. Tuossa on kaikki ahtain kohta. Joo. No hei vaan hei. Tere, tere! Tässä täällä valmistuu EMP-liiton tää. Joo. Joo, mä otan exhaust manifold. Tämähän on jo Interstates manifold pressure. Joo, aivan, joo. Tarkkana näitä Joo, täytyy olla. kirjainyhdistelmiä noissa. No, jos vaikka Gale Banks sattuu ikinä katsomaan tätä. Ei. No. Interstates exhaust pressure. Joo, hyvä. Pompura vähän häiritsee. Tämmöset hienot nipat hitsattiin tähän tänne puolelle. Saa ahtimien väliset pakopaineet mitattua. Jos haluaa, tarvii. Sitten tuolla on tämmöset pakolämpöanturit. Niille hitsattu nippa sinne. Ja sitten myöskin tähän pakopaine. Sama tonne toisella puolella identtisesti. Samalla laitettu vähän tollasta kelmoa tuohon ympärille, että ei pakokaasua palele niin paljon. Siinäpä nyt tämmöset päivän tärkeimmät. Mä oon ihan tyhjä. No, mikäs nyt on tilanne? Täällähän tapahtuu täällä tämmönen katastrofi ja meidän 41 vuotta palvelun nosturi vihdoin lakkas toimimasta. Se on 1979 vuodelta. Jumalauta, se on vanhempi kuin minä. Ja mä, no periaatteessa mä en oo vanha, mutta ehkä ensi vuonna kuitenkin 40. Joo, te ootte melkein samaan aikaan elänyt niinku. Tää on vähän eri. Ravaglioli. Mä mietin tässä, että pitäisikö Ravagliolille lähettää viesti, että ei hitto, että saisiko mitään tehtaan vastaantuloa, että jo nyt hajos 41 vuoden jälkeen, että mihinkään ei voi nykyisenä luottaa. Siis Ravaglioli firmahan on vielä ihan voimassa ja ilmeisesti toimittaa edelleen. Kyllä joo, ja ei tästä ole hirveän kauan, kun Vihurilta kyseltiin vielä varausia tähän ja Joo. saiskin vielä. Joo, uusi nosturihan me tarvitaan, että sieltä nyt koppi. Ei mitään kiinakuraa. Nusspaumi, suomeksi nussipuu. Ja tämähän varmaan kannattaa laittaa myyntiin, koska tähän pystyy kyllä korjaamaan, jos on hyvä hitsari kuin konestaja. Niin, ei olisi paha korjata. Joo. Trapetsikierteen uudet messinkimutterithan tää vaatis. Joo. Ne on varausina yllättävän kalliit. Siksi tätä lähinnä vaihdetaan. Muutenhan tää nyt on ihan hyvin palvelu. Niin, joten meille pikkasen alitehonen. Mutta jollekin harrastelijalle ihan hyvä moottori. Joo. Hyvin menee tämmöset Golfit ja A4 ja muut vastaavan kokoiset. Joo, varmaan se 1800-1900 kilo on silleen niin kuin maksimi, mitä tällä kannattaa nostaa. Ei silloin vuonna 79 ihan ollut. Ei. Varsinkin Italiassa, mikä on tunnettu aina kaikista isoista autoista, niin siellä ei varmasti ole ollut tommosia. Kaiken maailman pikkufiatteja. Siellä on katsottu, että tää meidän auto painaa 1000 kiloa, jumala auto mikä mörkö. Pannaan siihen 2 tonnin nosturi. Joo. Mä voisin kyllä ihan oikeesti lähettää viestiä tonne Ravagliolille. Joo. Pistä ihmeessä. Hei. Nyt haluatteko tätä teidän museoon vai? Missä firmahan on ollut 60 vuotta pystyssä, tai ennen kuin 41 vuotta painaa. Tää nyt on melkein sieltä tuotannon alkupäästä. Joo. Täällähän meillä, mä en tiedä näkyykö kuinka hyvin kuvassa, startti on niinku paikallaan. Startti meni paikalle ekan kerran sen jälkeen kun kone purettiin
ja vanhojen kuvien perusteella mä katsoin tämän paikan. Tähän laitetaan öljynpalu. Mielestäni se osuu aika hyvin. Joo. Ja mielestäni myös lohkon vedenpoistoputki on niinku aika lailla silleen niinku... Sattumalta hyvin. Joo. Mitäs me Kimille ollaan tehty? Me ollaan tehty jotain downpipea ja Downpipe joo ja sitten ilmaputkea. otetaanko tähän samaa videoa nyt? Downpipe, lyhyt pätkä, sitten on V-bandi ja downpipe jatkuu siitä. Sitten helpompi tehdä remonttia ja irrotella ja jos vaihtuu turbo joskus, niin ei tarvitse koko downpipea tehdä uudestaan toivottavasti. Vaan downpipesta turbolle sitten jatkossa. Miten on mahdollista turbo vaihtaa? No eihän sitä koskaan tiedä. Eihän sullakaan ole koskaan vaihtunut ahdi. Mulla ei juurikaan vaihtunut turbo. Mä en tiedä, olisikohan toimit jo 15 menossa. Mutta kehitys kehittyy. Joo. Mies ei ole ikinä tyytyväinen. Niin. Tai silloinkin kun on tyytyväinen, niin kytee ajatus, että ehkä voisin olla vielä enemmän tyytyväisempi. Joo. Joo. No, kaikkea pitää kokeilla aina vähän jotain uutta ja erilaista. Joo. Niin, ihan sama asia on tää mun Stage 3 turbokitti tossa. Ei oo kovin moni tohon moottoriin kyllä kokeillut. Joo, ei. Tää on tämmönen Stage 3 King Diesel Racing Stage 3 kitti. Tulossa myyntiin myöhemmin tänä vuonna. Kyllä joo. Joo. Turbon imuputkea tehdään. Missäs me ei osata? Ei kun ei tänne. Puolen väliin. Rupesit kuvaamaan videota, niin meni pasmat sekaisin. Niinpä se olikin, joo. Niin, sen takia mä en kuvaa videoita, koska täällä tehdään taas mutkan jyrkennystä. Kun R ei riitä, niin sitten tehdään itse se R, mikä tarvitaan. Joo. Tää menee. Periaatetasolla se olisi niinku tonne menossa ja tuolta kaartaa sitten tänne ilmaputsarilla. Joo. Periaatteessa ton asento on nytkin aika hyvä. Se on nytkin aika hyvä jo kyllä. Joo. Pikkasen lyhentää sitä Vähän silikoa. lyhentää tota suoraa ja silikonia. Mä luulen, Joo. onko tällaista tarvetta tehdä mitään. Ei varmaan. Kun täällähän on enemmän tilaa kuin monessa muussa moottorissa asioiden ympärillä. Joo. Kyllä. Ja sitten tääkin tuli. Kyllä se jossain kohtaa. No niin, meidän vissi edellisestä videosta ei vähän puolet uupumaan, kun kamera hävetti vähän tietoa tästä. Siis tämähän oli 1.9 pumppari ATD. Joo, 100 heppanen. Juu. Ja tänne on valittu tämmönen hukkaportti Ahdin Carretin GT32, mikä 67. Muistaakseni joo. Oliko S vielä perässä? En tiedä Joo. mitä tarkoittaa. Jostain pienestä kuorma-autosta varmaan tääkin. Olisiko ollut Perkinsin joku 6,6 litrainen kone muistaakseni. Voi olla ehkä vähän laiskan puolinen Herää. sisällä, mutta Pienempiä pesiäkin olisi kyllä Joo. saatavilla. mut. Tää on sitä kokeilua. Niin, tää on sitä. Tällainen. On, vakio nokkaa Joo. vielä. AMS pumpparissahan on niin mieto, että Ehkä sitten seuraavaan moottoriin. Mulla on siis tulossa toinen alakerta tai toinen moottori ja mulla on yksi ylimääräinen kansikin, että niistä voi Joo. kehitellä jossain vaiheessa jotain kivaa. Joo, ja Jukallahan olisi kivoja VNT-ahtimiakin. Niin ois, kyllä juu. Sinne pannaan semmonen mörköisö S3 356V. Se syttyy oikeesti varmasti yhtä hyvin, Niin, ellei kyllä. huonomminkin. Tai siis Paremmin. niin paremmin kuin tämä. Se on totta kyllä. Mm. Eikä se S2 voisi olla se Niin. oikea valinta. Näitä yksisyisiä on kuitenkin tässäkin maassa varmaan muutama sata laitettu isolle teholle, niin kyllä sieltä melkein voi kopioida jonkun idean, ettei sinne ole silleen. Aina sehän- pyörää uudelleen keksiä. Mutta sehän tässä onkin, kun mieli tahtoo aina tehdä sitä, mitä ei ole muut vielä tehnyt. No jaa! Kokeilla semmosia turboja ja ratkaisuja, Joo. mitä ei ole muut vielä tehnyt. Niin siitä sitten oppii. Siis mulla olisi semmonen hieno näkemys, että tää on ihan hieno semmonen uuden Audin 3-litrasen ahi. Ihan vaikka sellaisenaankin tohon. Joo, eihän tää mikä 300 heppan teholle mikään kaikki herkin on kyllä. Juu, no just se 3-litrasen ahihan olisi 300, noin 300
aika hyvä. Ja sytty sillä Mulla nyt on vielä toi pieni vaihdelaatikko, niin ehkä tää ahdin säästää sitä hieman. Ei oo alavääntöä Niin. ihan liikaa. Eli tää automaattinen torkuelimitteri. Kyllä. Pikkiriikkisen vahvistettu semmosella jäykistelevyllä kytkinkopan sisäpuolelta. Niin. 02J, että ei siinä nyt. Ei akselit leviää niin paljon. Ja pikkiriikkisen kevennetty G60 vauhtis ja SRE näyttöpaineasetelma. Katsotaan mitä kestää. Joo. Voi olla kyllä eri jännä kompo. Niin voi olla muuten sullakin aika eri jännä kompo kyllä. Joo. Kun pääsee taas kyytiin joskus. Niin pelottaa jo rakentajaankin. Mut joo, oiskohan meidän tämän viikon katsaus täällä? Tuleeko Kimil vielä jotain mieleen? No eipä tässä nyt hirveästi. Joo. Liitetään tää jotenkin kasaan kaikki. Joo. Imuputken rakennus jatkuu. Yes. Seuraavaksi jotain ahtoputkia sun muuta. Joo. Kiitoksia. Moi. Hei.